Tervetuloa videolle. Mun nimi on Antti Jussi ja sä katsot peliturbiini. Tällä kertaa mennään tähän Under No Flagiin tehtävään. Se on näköjään Nord-Afrikassa, Pohjois-Afrikassa 1942 vuonna. Mikäs tää on? 1942 Kanoa Azure 500 miles behind enemy lines. As one of the first volunteers of the newly formed special boat section, bring explosives, dirty tricks and black humor to bear on the German Luftwaffe. Elikkästä näin. Mennään vaikka medium vaikeustasolla ja katsotaan mitä tästä tulee. Lonto, Englanti. Selkeä homma. Katsotaan, minkälainen tehtävä tässä on edessä. Mielenkiinnolla odottelen. Mä oon ihan tyytyväinen, että pääsee pitkästä aikaa Päffänkin pariin. Ja tätä yksin peliäkin on nyt sinänsä ihan hauska pelailla. Kun mä en siinä Päffä ykkösessä, pakko tunnustaa, en tainnut pelata välttämättä War Storiesia kokonaan läpitte, mutta katsotaan miten tää nappaa mukaansa. Siinä ykkösessä tuli enimmäkseen pelattu ihan vaan monin peliin. Are you Billy Bridger? Says on my pad here, criminal use of explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery. No niin, siinähän on pieni listaus. Did you try and rob three times? No. Oh yes you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Now that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you then? Started all them troubles on your own. Oh yeah. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's gotta be better than being in there. I'll be fine. Mulla on vähän sellainen fiilis, että tässä on niin vähän enemmän yritystä tässä näissä tarinoissa kuin siinä ykkösessä. Semmoinen kutina. What sort of unit? Tell me, Bridger. Do you like the seaside? Seaside. Tottahan toki. Ai. I'm chucking me guts up over here. Oh. And you're just strolling off. Oh, Bridger, liven yourself up. Come on. There's a lovely little ice cream shop down there and I'm tricking you to a corner. Lähetäs hommiin. Mukava seaside missioni, päästiin vähän mereltä tulee. Under no flag. Ei minkään lipun alla. No niin. Aha. Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over. No niin. Tää ei tosiaankaan näköjään näitä liikkuva hirveän nopeasti tää ja nyt. Koitas nyt toeta selvitä tästä.
No, juokse nyt perkele. You still have the explosives on you? Yeah, and I've improved them with my own special recipe. Oh, I see. No niin, granaatteja on kolme. Rauhallisesti hölkötellään menee täällä. Get your leg over and pull yourself up. That's a Stuka incoming. Stuka. Lentokoneita. Lentokoneita. Kivan näköistä kalliomaisemaa täällä. Katsotaan, milloin hommat räjähtää käsiin niin sanotusti. Joo. Siitä täytyy ryömiä. Olisipa ylös, no niin. Have you been here before? Do you know where we're going? Oh yeah, I come here all the time. I bring the missus along sometimes. So that's a no then, is it? You don't know where we're going. Listen, this job requires a certain amount of think on your feet. Do you understand? Raskasta tää ylämäen right. Juokseminen. Yeah. Right. Yeah, right, yeah, right. Mate. Right then. Now get on them binoculars and tell me what you see. Vähän huonot asetus täytyy scouttaa tässä. Cool. Siellä on vihollisia. Got some jerrys over here. Looks like a load of barrels. Yeah. I don't want to get too near them if things get interesting. Maybe an airstrip off in the distance. The hangar there is most likely secured. So once you're down there, pull your finger out your ass and find a way inside. No, mitäs tässä tapahtuu? Katsotaan ne. Otettomasti liikkuu tässä tää. Kova toi. Looks like lots of rubbish. Maybe an alarm. Probably a radio too. That's gonna be best to watch out for both because we don't need more enemies showing up. Kyllä, kyllä. Never would have guessed I'd end up here. Mitäs täällä? Löytyykö täältä vielä jotain? En tiedä, ehkä se on siinä sitten. Ainakin vihollisia siellä on aika hyvä määrä. No niin. Are you sure about these bombs of yours? The safe pack of specials? They'll blow this place to pieces, mate, don't you worry. What if I get caught up? It's gonna piss off and leave me, yeah? Get all the glory yourself. Glory? There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there, and you are gonna put yours on them now. Yeah, right, right. Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point. I'm on it. No time to wait, son. Down you go. On perinteinen homma, että aina saa mennä yksin. Aina vihollislinjojen keskelle. Niin kuin se sodassa oikeastikin meni. Ah, tässä näkee tämmönen kunno. Koska mun ottaa tota vähän herkälle. Vaihtaa vähän tosta hiirestä. Aha, siellä. Ja tää menee tästäkin maihin. Ei tarvi kontrollia painaa. Mä ehkä vielä viittiä ottaa tuulta, muuten tulee. Mikäs tää on? Joo. Nyt mulla on niinku pistooli jätetty pois ja otettu vähän kovempaa tykkiä tilalle. Tässä on ilmeisesti yks tää pumppis. Tässä on jotain shellejä tossa. 5/7. Aika vähän kutee. 100 kutia yhteensä tässä. Tää on tosta meleellä tää. Noin. Päästi liipi selkää.
se on karri. Se olisi ollutkin ihan vanha kunnon kar 98. Se on ihan kätevä ase. Jos haluu vähän pitemmältä napsia porukkaa. No kyllä, tässä on ihan aika paljon tämmöstä lentokoneen romua edessä. Jotain pääsikö tän kaveri yllättää, että tuollakin on kyllä äijää. Ei päästy yllättämään sitä. Ikävämpi homma. Varmaan joku hälytys täällä kohtaa. Se lähti sieltä. Nyt on nyt kuulu toi kutikin, niin pääsee ihan kunnon sotaan. Meikäläisen Metal Gear Solid -sniikkailutaidot ei nyt oikein lähtenyt. En oo Sam Fisher enkä Solid Snake. Noin. Vähän hiljeni. Pari karrin kutiin ja homma hiljeni kivasti. Silence is golden, niin kuin eräs viisas mies sanoi joskus nimeltä Ari Gold sarjassa Entourage. Siinä on näkee joku Model 8. Pidän mieluummin tämän karrin nyt. Mulla kuteen ei ole ihan hirveästi tässä, mutta mikä mä nyt tällä pärjätä. Siinä on se näköjään kuteja. Tai oliko siinä jotain kuteja vai medpackia maassa. Leirinuotio pystyssä siinä. Okei, okay, Secret Hangar. Ja tästä mappia mistä. Katsotaan. Tästä oli tehtäviä. Destroy all explosive barrels. Shoot down enemy planes without getting hit. Get the hangar undetected. No joo, noi tehtävät nyt. Noi tehtävät meni jo vituiksi. Näin niinku suomeksi sanottuna. Ainakin toi hangari homma. Tässä olisi varmaan voinut aika rauhallisesti vaan vältellä toimintaa, jos ollut pakko edes ruveta niinku välttämättä listiä ketään, vaan olisi ehkä voinut kiertääkin ne viholliset. No. Siellä on kans aika hyvin porukkaa. Tässä on joku barrelli. Mennäs täällä. Tuollakin on. Mennäs tosta noin. Otetaan. Kuoliks? No. Katsotaan miten. Herätiks mä koko kulmakunnan täältä. Toinen äijä taisi lähteä siinä. Tossa kun tota räiskäytin menemään. Missäs toinen on? Car Supress. Oho. No siellä. Siellähän se. Oi oi oi. Nyt piiloon. Onks mulla. Jaa, tässä yksin pelissä onneksi latautuu noin kudit. Sieltä Collectible Area. Tässä toi tarkoittaa. Siitä löytyy joku ammuspakkaus ilmeisesti. Köhkö. Tässä näkee joku vehje kanssa. Mikäs täällä on? STG-44. Tässä katsotaan se, paljonhan tässä on kutea. Ja oliko hyvä vaihtoa tämä, mutta nyt ainakin saksalaiset aseet käytössä. Sieltä tulee. Oho, kiipeennyt perkele. Noin.
Yksi kaveri napattu. No, en osunut näköjään siihen. Mitä helvettiä? Ui! Laittaako se Flaren tänne? Jumalauta! Paskiainen. Noin. No tässä yksin pelissäkin silloin jos... Noin. Osuma. Silloin jos tota niin laittaa vielä vähän vaikeamman tason, niin sit voi olla ettei noin helat enää palaudukaan. Siitä vähän kutia. Mihinkään aseeseen se tuli. Täällä mulla, no STG-hän se tuli joo. Mulla on tässä STG:ssä näköjään tommonen joku tähtäinkin. Tällä voi riehuun menee täällä nyt sitten. Vähän tämmöset linnanraunioja ja muuta maisemaa. Se ottaa melkein se suppressit versio tästä. Nyt vähän semmonen fiilis, mutta tuu luotettua, niin aina hävitetään kaikki. Kaikki kaverit mestoilla. Eiks tossa tonne? Lyhyttä sarjaa, niin saa osua noin kuljet tossa. Tää on ihan hyvä itseasiassa täällä yksin pelin puolella vähän harjoitella näitä näppäimiä kanssa, niin tulee sit monin pelissä vähän sulavammin mahdollisesti. Tämmösen ajoneuvon voisi varmaan tässä ottaa, mutta mä nyt jaksa lähteä huristelemaan tollasella. Onkohan täällä tota, jäädäs tsekkaa tää mistä tästä. MG34. Olisiko tossa... Siinä joku... Tästä ei saa kutea. Tossa näkyy entryway hangari. Olisiko täällä... Täällä lentokoneita. Sattuisiko täällä lentelee lentokoneet taivaalle? No eipä satu, eipä satu. Päästiin kuitenkin tämmöseen... Anti-air gunniin tosta. Olisin niin halunnut siitä vähän kutitäydennystä, kun mulla on tossa keverissä vähän kudit vähissä. What? Sitä mä osu siihen. Toi yks kaveri ryömii tuolla. Suppresset, suppresset, suppresset. Nyt tuli vähän tuhlattua kyllä. Kuten. Noniin, lähtihän se natsi siitä. Vitsi. Osuuko se siihen? Se on aika sokea toi kaveri. Mitä? Miks se ei kuole? Se on kestävä. Come on. Kestävä jatka toi. Noniin, lähtihän se sit vihdoin viimein. Miten toi? Se oli joku kovempi äijä vai? Kesti kutiinin perhanasta. Täältä vähän mieliseltä kuteja. Tässä ammoboksi. No ei ole. On kaksi kutia vaan tässä. Joo. Nyt on joku kunnon hälytys päällä. Mistä tästä pääsee sisään tonne? Nyt pääsee mähisemään. Pääsee mähisemään.
Fuck. Tässä on ihan toiminta, tää ei ollut todellakaan mikään hiljainen missioni. Mut ei kai nyt tässä oikein semmoista niinku haluttaiskaan olla. Nää on kunnolla vaan rytisemään, kun ollaan kerran tultu mestoilla koko rahalla viihdettä. Se on tietenkin olla ihan siistiä vetää myös silleen vähän rauhallisemmalla temmolla ja hiippailla tonne hangariin. Nyt se ei niinku ollut lähelläkään, mutta saatiin pari vihollista hengiltä siinä. Mä en tiedä, toni entryway nyt on tuolla toisella puolella. Mä nyt kävin pyörin sitten koko ympäristön tässä tälleen rauhallisesti läpitte. Ketä siinä on joku shotgun. Missä se on se sisäänkäynti? Mä kävin tän äsken jo ympäri tästä. Vähän se täältä ikkunasta pääsee sisään. Noniin, no ei ollut pakko kiertää tonne. Mä tossa koitin etsiä tätä paikkaa, niin kävin sitten siinä samalla tappamassa muutaman vihollisen. Pommi siihen koneeseen. Kiinni. Täällä ei oo ketään. Plant bomb. Tää on kuule vanha safe cracker. Time to get out of here. Rendezvous with Mason. No niin. Ei muuta kuin pois sitten. Mistä mä pääsen pois täältä? Tää on aika hyvin tukittu. Tuo. Eikä tältä mitään kiirettä. Tääkin on vielä tukittu tuolla. Kattois vähän näitä markkereita, niin kyllähän se sit löytyis. Sitä pihalle vaan, ja täällä on varmaan uudet viholliset. Nyt on kiire! Your bombs almost killed me. Yeah, that's because my bombs went off. What about yours? Mine are gonna go up any second. Butchies! Jesus Christ, Bridget, did you plant your bombs or not? Wait for it! I'm telling you now, these special explosives of yours, they better be really fucking special. Wait for it! Bridget. Any second now. Ei, se raja tipahti. Sweet Jesus. Up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you're doing. Harvemmin menee. Suunnittelun mukaisesti. What the fucking hell was that? I'm occasionally with teething problems. Teething problems? Don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage. Ja sieltä tulee kone vielä. Nyt aivan hirveessä kusessa. Missä täällä on aiteet? Tuleeko pommiiniska? Ei tuu pommiiniska, mutta tulee konekiväärit tulta. Nyt ollaan sodassa. Destroy enemy aircraft. Täällä on jossain. IT-tykki varmaankin. Saatana.
Tää tulee läpi tänne taloon. Pahoittelut kielenkäyttöön, mutta nyt on niinku tiukka tilanne. Täällä on IT-tykki. Et saatanan paskiaista. Oi, sieltä tulee. Sieltä tulee. No niin. Natsiskam. Sieltä. Sitten tuolta tulee seuraava. Yrittäkää vaan tulla. Aha. Sieltä se. Siinä on joku kiusaamassa meikäläistä. Pikku hälytykset ja sodat tässä näin. Ei se ei haittaa mitään. Aha. Siellä. Thanks, yeah, you're welcome. You're a fucking disaster. Me? You're the one who's gonna go himself shot full of holes in shaft. Yeah, because of you, you tit. Listen, I was sitting pretty in prison, mate. I was not bothering nobody and not getting shot at you. You come along. This is your fucking fault. Listen to me. You took the fucking deal. You want to start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me? Halt! Miss Idea! Oh yeah. Tähän vaan paranee koko ajan. Siitä sai mukavasti ajoneen. Kaveri toimitti sen meille. Loistava tyyppi. Ja ei muuta kuin auringonlaskua kohti vai nousua. This next one on your own, all right? Hulppeet on näkymät. Just like you did all those banks, remember? Yeah. Kyllä, se on niinku yhtä helppoa. Okay, done, no bother. Hän niinku walk in a park. Right. Yeah, of course I am. Listen. Take this. This goes bang and everything. Right. I'll get down there, finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal. Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole. Don't stand there staring at me. Move. Go. Kyllä se patu selviää siitä. Nyt joutuu yksin käydä hoitamassa tehtävän. Need to make sure none of the supplies here get put to use. That bunker might have what Mason needs. Those are the radar stations that need to be disabled. Elikkä tähän on varmaan hyvä päättää tämä jakso. Kiitoksia, että katsoit. Jatketaan seuraavassa jaksossa. Pistä peukkuun, jos tykkäsit. Ja kanavan, jos laittaa tilaukseen, niin se kanssa lämmittää mieltä. Ei mitään, kiitokset. Ja seuraavan kertaan. Ja moro moro!